Terve! Minä olen nimi Diren Taibuke. Kuvaa tätä vuonna 2024. Kaikki joululahja aika ihana kukkia tuli auki. Niinkään minä voin kertoa omaa elämässä, mikä tapahtuu. Asuu Nong Khai Lao pääkaupunki vasta Thaimaassa. Mikä tapahtuu, mikä elämässä asuu Suomessa, minkä takia tuli Suomessa. Monta vuotta asuu Suomessa. Mä kertoo elämässä, onko helppo vai ei helppo. On asuu Suomessa 20 vuotta yli. On ensimmäinen sitko on asunut täällä Suomessa. Asuu Suomessa. Minä tulee perässä. Sitko asuu, onko se yli 30 vuotta ollut sitko asuu Suomessa. Miksi minkä takia sitko saisin suomalainen kanssa? No mä kerron meidän elämässä. Meidän asuu siellä Nong Khai Lao pääkaupunki raja, Nong Khai paikka. Silloin maaseudu, köyhä perhe. Sitko ollut ennen siellä töissä Phuketti, englantilainen, anteeksi, no se voi, sitko ne töissä Phuketti, tahti miehen englantilainen, no, ainakin kun puhuu vähän huono kieli, tatti on mies englantilainen, hän asuu Phuketti, mies sukelluopettaja, no niin hän sitten englantilainen auki ravintola siellä Phuketti rannan vieressä. No niin, perheyrittäjä, tatti kutsuu sukulaisia, veliä, sitkoja. Minä sitkoikin tulee siellä hänen mukana, hän hakee siellä, sitko asuu siellä töissä siellä bensan asemalla. No niin, nyt tati tarvitaan töitä ja apua. No, hän oli laskana. No niin, sitten tulee Phuketti ja töissä siellä ravintola vähän samakin tekee aamupalaakin. Vähän kioski tai jotain pieni rannan vieressä tämä rannan vierä. Niin ja sitten suomalainen Pesonen tuli lomalla tavata sitten lakasta ja tykkää sitten naimisiin. Hän tuli mummu, pappa siellä mennä naimisiin, sitten tuli Suomessa. No niin, sitten kun on 2 lasta, sitten hänellä on keisarileikkaus. Ja sanoi, minä tulin katsomaan hänen lapsia ja hoitamaan hänen lapsia ja avustaa hänellä. No niin, ja sitten tuli avustaa hänen lapsia. Silloin, mikä se oli, tuli ensimmäinen malkka. Minä olen näin malkka vaihtaa euro. No silloin, nyt tuli talvilla. Minä sanoin, ei tule enää ikinä koskaan. Silloin ei se 30 astetta mä tuu. Nyt en vasta näin 30 astetta tänä vuonna. Silloin 25, 27, 20 astetta. Minä sanoin, ei tule enää ikinä koskaan Suomessa. No ensimmäinen ja viimeinen, se hän tulee vielä kesä ja seuraava ja sitten jää sinne elämässä.
No, ja jää sinne Suomessa niin tekee töitä. Mittali oli noin, ei osaa vielä puhua suomea. Opiskelee suomen kieltä niin iltakurssikin ja metalli töissä niin osaa laskea 10. Niin pomo opettaa, viittokieli opettaa. Minä osaan tehdä parhaat käsinappala, pomo sana, parhaat käsinappala töissä. Ja parempi kuin ihmisiä ammatti, ei ole ammatti, mutta osaa tekee niin juotta, mitali, juotta ja terähuoltoa, puhata koneen tekee ja mitali laittamisessa oli hampaa kiinni, missä saha pieni ja aivon, kuopiotila, missä leikataan aivonkin. No niin, minä osaan tekee pinsille kiinni ja juotta, kaasujuotta. No osaa pomoisessa antaa töitä, neuvonta, kaikki opettaa ja opettaa kieli Hannin kansankin ja vali illalla kurssi, iltakurssi ja kesäloma. No oli vakituinen 4 vuotta oli. Kesäloma on kurssi suomen kieltä vielä niin silleen. Ja sitten menee hyvin, pomon tykkää osaa tehdä töitä ja menee hyvin ja saisin teräjuotta ja puhata enemmän kuin ihmisiä ammattitaitoa, koulustusta. 3-4 vuotta kestää metalliammatti. Minä ei ole ammatti, vai osata tehdä. Ja, sitä on pääsin. No niin, vakituinen töissä 4 vuotta ollut se metallitöitä. Nyt pomo on kuollut ja lopettaa töissä, niin filmaa mennä. No lopettaa, tili loppuu. Pomo on kuollut, syöppä. Tuli jotain sailaa kipeä, jotain tämmöisiä. Lopettaa. Sitten mä olen noin koulu suomen kieltä kehittälissä. Ansiosidon palkka 500 päivää. Mitä tehdä? Mitä sitten elämässä pitää tehdä? Mitä elämässä pitää? Niin tekee sille miettiä. Joo. Mikä noin. Nyt ei se ole helppo. Sitten tekee töitä niin miettiä, minä käyn ammattiparturi. Pikkusisko sanoi, hei, sinä olen tykkää pukeminen ja voi olla sinulla on sinä olen hyvä kauniinhoitaja. Voikaa parturiala, mennään käy kouluun. Sitten vaan menee parturiammattiin. No. Sitten mikä se on noin vaikea ja katsottu koulu ja mitä vaikea nyt pääsee valmistuu. No, kun 2012 saisin etsipaikka vähän sulu ei pääse helppo, vaikea etsi paljon paikka töissä valmistuu. Nyt löytyy paikka yksi. Se siellä keskustassa, ei kerro nimi mikä se päivä. Sitten pääsee harjoitella 2 kuukautta heidän luona. Minä iloiseksi, kiva, mukava ja mitä se nauta paperi. Hänellähän nauta todistupaperi ja kaikki käsittelee hänen alalla, niin pokupussi. Huone ja keittiö käsittelee siellä luovaa, niin pääsin. Sinä olen maanantai töissä harjoitella meidän kanssa. No, vaikka asuu monta vuotta huono, anteeksi tulee puhua kieli. Olen yksin sinkku opettaa kieli, opiskelija kieli vai asiakas. Ei ole vähän huono. Sitten vähän kaveri suomalainen kanssa. Sitten surullinen tuolla vähän tai iloinen.
nainen sanoo, rouva sanoo, pääsee noin meidän kanssa 2 kuukautta töissä. No, käsittelee siellä keittiö, siellä tuo kaikki kunnoa ja keittiö syömään. No okei, 9 alkaa töitä, niin 6 tuntia kestää. No niin, sitten minä olen iloinen ja pääsen harjoitelemaan, haluaisin oppia suomen kieltä siellä hänen ryhmään. Se on paikka, kauniinhoitaja Paul tuli kanssa. Joo. No niin, sitten uuden valkuus teipaita aamulla valmistautu. Minä kertoo kaikki ystäviä, kaikki kaverille, tarjoin kaverille kahvia ja syömään. Sano, minä pääsen alalla töissä ja harjoitella, iloinen ja mukavaa. Sitten yhtä äkkiä viikko aamulla mekke kaikki ja sitten vaatteita, uusi ottuksia, uusi vaate ja laita olohuone, kaikki pukkee. Ei vaan mukaan. No niin, sitten mutsi tulee ihan kohta. Padeng! Puhelin soi. Haloo, minä ei pääse töissä. Heidän sanoo, ongelmia kieli. Suomen kieli ei ole taito, ei ole hyvä. Ei ottaa minun töissä. Hän heidän kanssaan sanoo. Niin. Minä puhun, niin siellä vaan sitten nyt puhelin bla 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 ja lupaa, pettu lupaa. Minä puhelin heitä lattia sofalla, ei lattia sofalla ja sitten itkiä heti. Ja mä kerron lisää, kun mikä tapahtui seuraavaksi. Kerran toinen kerta.